Tällä videolla opetellaan, kuinka voidaan lisätä silmukoita neuletyöhön, eli kuinka leventää neuletta. Tässä on nyt oikeita silmukoita ja me neulotaan oikeilla silmukoilla. Lisätään vaikka tonne rivin keskelle yksi silmukka, eli neuloin 4 tavallista oikeaa silmukkaa ja nyt lisätään yksi silmukka tähän riviin. Yksinkertaisimmillaan sen voi tehdä sillä tavalla, että neulotaan silmukka etureunasta ja takareunasta oikein. Se tapahtuu siten, että neulot aivan kuten tekisit oikean silmukan, haet silmukan, menet sen läpi etureunasta, haet langan ja tuot langan silmukan lävitse tällä tavoin. Tässä vaiheessa me päästettäisiin tämä silmukka, vapautettaisiin, jotta se siirtyy tänne oikealle puolelle. Mutta me ei tehdä sitä vielä, koska me halutaan nyt lisätä se yksi silmukka. Nyt me neulotaan tämä sama silmukka takareunasta oikein. Eli se tapahtuu niin, että me mennään tuolta silmukan takareunasta tuolta läpi, haetaan lanka ja tuodaan se lanka puikon avulla täältä silmukan lävitse näin. Ja nyt voidaan vapauttaa silmukkaa. Tällä tavoin me saatiin 2 silmukkaa yhdestä. Tehdäänpä vielä uudemman kerran. Mennään silmukan etureunasta tavallisen tapaan läpi, haetaan lanka ja tuodaan lanka puikon mukana silmukan läpi. Ei vapauteta silmukkaa vielä, vaan mennään silmukan takareunasta sukkapuikolla läpi ja haetaan lanka ja tuodaan sukkapuikko ja lanka tuolta silmukasta läpi ja sitten vapautetaan. Näin ollaan saatu yhdestä silmukasta 2. Etureunasta lanka läpi, ei vapauteta. Takareunasta lanka läpi, vapautetaan. Tällä tavoin silmukoita on lisätty.